Hyvää aamupäivää minunkin puolesta ja kiitos järjestäjille siitä mahdollisuudesta tulla puhumaan lapsen oikeuksista oppilas- ja opiskelijahuollon kokonaisuudessa. Lapsen oikeudet on itselleni tällä hetkellä tietenkin se keskeinen työsarka, joskin pidän kuitenkin itseäni vahvana lastensuojelun asiantuntijana. No jos tätä puheenvuoroa nyt sitten tarkastelee kokonaisuutena, niin haluan tässä nostaa esiin sitä, että miten oikeasti lapsen oikeudet toteutuvat siellä koulun arjessa. Toivon, että pääsen sinne lapsen sinne tasolle, lapsen omaan arkeen, joka tietenkin on välillä meiltä aika kaukana. Itse lähinnä tapaan lapsia tällä hetkellä oikeudessa aika rankoissakin tilanteissa, mutta uskon, että vähän tavoitetaan myös sitäkin tasoa. No, lapsen oikeuksien toteutumisen näkökulmasta pidän todella hyvänä tätä uudistusta, missä on yhteisöllistä opiskeluhuoltoa korostetaan ja samalla yksilökohtaista opiskeluhuoltoa. Jos mietitään, että jokaisen lapsen tilanne on hyvin uniikki ja ainutlaatuinen, niin silloin tietenkin tarvitaan paljon yksilökohtaista harkintaa, tapauskohtaista harkintaa, mutta ennen kaikkea sitä, että ehkäisevät toimet on ne, mihin panostetaan. Ehkäisevät toimet on, kuten tässä on jo sanottu, ne on kustannustehokkaita, mutta ne on myös aina inhimillisesti katsoen oikein. Vähän tietenkin kannattaa aina varoa sitä, kun puhutaan ehkäisevästä toimista ja ehkäisevästä työstä. Se alkaa olla vähän semmoinen mantra, jota hoemme paljon, ja siinä mielessä itse näen, että pitää aina lähteä pohtimaan sitä, että mitä ehkäistään. No, tässä Marjana Pelkonen edellisessä puheenvuorossa totesi, että tässä todella ehkäistään ongelmia, ja silloin on syytä pysähtyä miettimään, että mitä nämä on sitten nämä ongelmat. Itse ajattelen, että nimenomaan tällä oppilas- ja opiskelijahuollolla voidaan ehkäistä sitä korjaaviin palveluihin joutumista tai ajautumista, voidaan ehkäistä ennen kaikkea myös sitä lasten kokemaa turvattomuutta ja yksinäisyyttä, mikä sitten johtaa siihen seuraavaan kehitysvaiheeseen. Voidaan ehkäistä lapsiperheköyhyyttä, jopa mielestäni lasten eriarvoisuutta, ilman muuta minun mielestäni sosiaalisten verkostojen puutetta. Mutta ajattelen, että aika pitkälle voidaan myös ajatella, että oppilas- ja opiskelijahuollossa voidaan ehkäistä sitä, että meidän perhemuodot, perheroolit, nämä ovat isossa muutoksessa, ja niiden vaikutus lasten arkeen on melkoinen. Ja kyllä tässäkin on paljon semmoista tien tasoittamisen tarvetta. Sitten ajattelen ihan sitä yksittäistä lasta siellä koulun arjessa, ja ajattelen, että arki on todella kuormittavaa meidän lapsille nykyään. Ministeri Kiuru viittasi siihen, että enää lapset eivät saavuta edellisen sukupolven kaltaisia oppimistuloksia. Ja minusta on kyllä syytä huolestua siitä, että minkälaisia odotuksia sinne lapsen arjesta suoriutumiselle, koulumenestykselle ja muutenkin sen niin kuin tavoitteellisuuden suuntaan asetamme. Minkälaiset mahdollisuudet lapsella on oikeasti leikkiä, viettää vapaa-aikaa, vaikka sanotaan, että se lisääntyy, mutta samalla tavallaan se toinen puoli tulee. Eli nämä on semmoisia asioita, mitä lapsen oikeuksien näkökulmasta tässä sitten myös tarkastelen. No, lapsen oikeuksien sopimus on varmasti tunnettu jossain määrin, toivottavasti kaikkien täällä olijoiden keskuudessa. Sopimushan täyttää tänä vuonna 25 vuotta, että siinä mielessä vietämme juhlavuotta. Sopimus koostuu 54 artiklasta, ja voi oikeastaan sanoa tässä, että sopimus linjaa sitä, että miten lapsia tulee yhteiskunnassa kohdella, miten lapsilla on oikeus osallistua ja toimia. Se, minkä usein unohdamme, on se, että lapsen oikeuksien sopimus velvoittaa sopijavaltioita. Että se ei todellakaan ole mitään, mikä antaa viitettä siihen, että mihin suuntaan pitää toimia, vaan se on nimenomaan velvoittava asiakirja. Ja sen tulisi toimia myös kaiken meidän lainsäädännön normiohjauksen pohjana. Ja se, mitä se ennen kaikkea sitten velvoittaa sen lisäksi, että tässä normiohjauksessa näkyy, on se, että me levitetään tietoa lapsen oikeuksista. Ja tätä nyt pidän esimerkiksi yhtenä sellaisena, että olen täällä kertomassa asiasta. Lapsen oikeuksien komitea arvioi sitä, että miten valtio täyttää tämän sopimuksen pykäliä ihan säännöllisesti. Eli valtiot raportoivat lapsen oikeuksien komitealle, ja komiteasta antaa tämmöiset päätelmät asiasta, kertoo, mihin kunkin valtion pitäisi kiinnittää huomiota. Ja tosiaan tämän valtion raportin lisäksi sitten järjestöt, eduskunnan oikeusasiamies, lapsiasiavaltuutettu ja UNICEF tekevät tämmöiset omat sitten
lisäraportit, eli täydentävät sitä valtion näkökulmaa siihen, että mitkä asiat on semmoisia keskeisiä, mihin katsotaan, että komitean pitäisi puuttua. Ja sitten näitä asioita komitea arvioi ja tuo esiin semmoisia suosituksia, huolenaiheita, mihin pitää puuttua. Ja edellisissä komitean suosituksissa, jos nyt miettii sitä, että mitkä liittyy tähän koulun arkeen, koulumaailmaan, niin mistä komitea oli huolissaan nimenomaan Suomeen liittyen? Siellä kiinnitettiin huomiota siihen, että valtion pitäisi kiinnittää huomiota etnisten vähemmistöjen lapsiin ja maahanmuuttajalapsiin kohdistuvan syrjintään, kuten myös vammaisten lasten yhdenvertaiseen kohteluun. Siellä myös kiinnitettiin erityisen paljon huomiota siihen, että kouluihin pitäisi saada vakituista terveydenhuoltohenkilöstöä ja myös muuta oppilashuoltohenkilöstöä, kuten psykologeja. Kouluun liittyen vielä yksi suositus, jonka haluan tässä nostaa esiin, on se, että komitea kehotti valtiota tehostamaan toimia kaiken kiusaamisen ja ahdistelun muotojen torjumiseksi, eli siihen, että hyväksyisimme tämmöisen moninaisuuden siellä arjessa. Ja lisäksi komitea kehotti kiinnittämään huomiota lasten hyvinvointiin koulusta, lasten osallisuuteen ja kouluviihtyvyyteen. Hyvin samankaltaisia asioita, mitä tässä aikaisemmissakin puheenvuoroissa on jo tullut esille. Oho, meni väärään suuntaan. Noin. Lapsen oikeuksien sopimuksen keskeiset periaatteet ovat nämä neljä. Eli syrjinnän kielto, lapsen edun periaate, lapsen oikeus elämään ja sitten lapsen näkemysten huomioon ottamisen periaate, eli tuo osallisuuden periaate. Yhdenvertaisuus on sitä arjessa, että tarjoamme lapsille mahdollisuuden tasavertaiseen kohteluun kaikkien muidenkin lasten kesken. Eli kukaan lapsi ei erota sieltä saamansa kohtelun puolesta. Yhdenvertaisuus on sen takia tärkeää, että sillä kyllä ehkäistään jo ihan tehokkaasti syrjäytymisen kierteeseen joutuminen. Oppilas- ja opiskelijahuollon toteutuminen yhdenvertaisesti on hyvin paljon samojen haasteiden edessä kuin muutkin lasten ja perheiden palvelut. Se, että meillä on alueellisesti ja jopa myös kaupunkien sisällä erilaisia käytäntöjä järjestää lasten ja perheiden palvelut, on kyllä erittäin iso haaste. Eli samat palvelut pitäisi olla saatavilla asuinpaikasta huolimatta. No sitten erityisryhmien ja erityistä tukea tarvitsevien lasten ja nuorten huomioiminen oppilas- ja opiskeluhuollon järjestämisessä on tietysti erityinen haaste. Tämän komitea on jo niissä suosituksissaan nostanut esiin, mutta tämä tulee siellä arjessa merkittävästi esiin. Se, mihin haluan tässä nyt sitten vielä viitata Kertun ja Samulin puheenvuoro siitä, että pidetäänkö nuorista huolta, oli mainio. Ja nuoret ovat myös muissa tämmöisissä tilanteissa, missä he ovat omaa näkökulmansa nostaneet esiin, niin todenneet, että se toimiva ja kattava opiskelijahuolto on sillä tavalla tärkeää, että se on helposti saavutettavissa. Eli se tukee koulutuksellisen tasa-arvon toteutumista. Ja oikeastaan voisin sanoa, että kuraattorin kynnystä ei saisi pelkästään madaltaa, vaan se pitäisi poistaa. Eli tämä on se nuorten oma kokemus, miten nuoret itse näkevät sen. Ja mun mielestä tämä täällä olleiden nuorten puheenvuoro kyllä tukee tätä merkittävästi. Olen myös sitä mieltä, että määräajat ovat aina välillä todella kiusallisia. Lastensuojelulakiin saatiin silloin 2008 vuoden alussa tämmöinen selkeä rytmitys siihen, miten määräaikoja pitää noudattaa ja minkälaisia ne ovat. Ja ne tuo kyllä haasteita sinne arkeen, mutta toisaalta ajattelen, että se on yksi askel ja yksi keino siihen, että miten palveluja oikeasti voidaan yhtenäistää, miten ne ovat yhdenvertaisia, ja sitä kautta uskon, että se tuo jonkinlaista raamitusta sinne arkeen. Sanon vielä, että ehkä yhdenvertaisuuden suurin haaste on se, että meidän oppilaiden taustat ja lähtökohdat, ne vaan moninaistuu tästä eteenpäin. Emme ole palaamassa varmastikaan ajassa taaksepäin. Tiedän, että koulun arkeen kuuluu useat kielet, useat kulttuurit, useat myös väärin ymmärrykset siitä, että mitä se arki on, keneltä voi pyytää apua.
Et mietin jo tässä, että Kertun ja Samulin esityksessä, kun he sanovat, että miten olisin ehkä hakenut apua. Ja tämä niin kuin musta nousee todella hyvin esiin oikeudessa, missä kuulen lapsia, niin heillä on ollut erilaisia käsityksiä siitä, että mitä eri ammattilaisten luokse meneminen ja apua pyytäminen voisi mahdollisesti aiheuttaa. Jotkut on sitä mieltä, että on tiettyjä ammattilaisia, kenen luokse ei voi mennä, koska siinä leimataan joksikin, tai sitten se johtaa johonkin lastensuojelullisiin toimenpiteisiin. Ja sillä tavalla ajattelen, että on myös todella tärkeää se, että me huomataan tämä sekä oppilainen että heidän vanhempien taustojen moninaistuminen ja se, mitä se aiheuttaa sinne meidän arkeen. Tiedon tarve ja semmoisen oikeanlaisen tiedon jakamisen niin kuin osaaminen, niin se on kyllä yksi semmoinen tulevaisuuden isoista haasteista. No sitten seuraavat periaatteet ovat tämä lapsen etu ja lapsen osallisuus. Olen ne tässä vähän niin kuin niputtanut yhteen, sillä ajattelen niin, että lapsen etu ei voi toteutua ilman, että lapsi on osallisena siinä, mutta toki sitten lapsen etu on myös paljon muutakin. Lapsen etu on käsitteenä hyvin vaikea, koska se on, niin kuin monet muutkin käsitteet, niin monimerkityksellinen, ja sitä ei ole koskaan määritelty riittävän selkeästi. Mutta oikeastaan onkin niin, että lapsen etu pitää arvioida aina konkreettisesti tapaus- ja tilannekohtaisesti, ja se tekee siitä haastavan. Eli ei ole mitään olemassa mitään universaalia määritelmää, vaan aina tapauskohtaisesti. Ja sen lisäksi lapsen etua ei voida määritellä vain sidottuna siihen aikaan, siihen hetkeen, jolloin se niin kuin arviointi tehdään, miten tämä ratkaisu, miten tämä päätös, miten tämä suunnitelma vaikuttaa tämän lapsen elämään. Vaan lapsen edun käsite edellyttää sitä, että yritetään myös katsoa sinne tulevaisuuteen. Miten tämä ratkaisu näkyy tämän lapsen elämässä 5 vuoden kuluttua? Miten tämä päätös näkyy ehkä 6 vuoden kuluttua? Ja se on erityisen haasteellista tässä myös meidän niin kuin hektisessä arjessa, siinä missä me kohdataan lapsia ja halutaan hoitaa se asia tässä ja nyt, niin aika harvoin on sitä semmoista tulevaisuuden visioinnin mahdollisuutta, mikä on kyllä ihan äärimmäisen tärkeää. No, lapsen edun toteutuminen tietenkin edellyttää sitä, että vanhempia tuetaan heidän kasvatustehtävässään. Et lapsen oikeuksien komitea, kun se on määritellyt näitä yleisperiaatteita, se on avannut lapsen edun käsitettä, ja siinä sanotaan, että ihan keskeinen asia on se, että vanhempia tuetaan heidän kasvatustehtävässä kaikin mahdollisin keinoin. Ja me tiedetään se, että kouluvaikeuksien takana on usein vanhempien ongelmat. Ja silloin ollaan tilanteessa, joissa itse asiassa se semmoinen matalan kynnyksen tuki vanhemmille, lapsille, tai sitten se kotiin annettava tuki, niin on todennäköisesti paljon tehokkaampaa jopa sitten niiden oppimistulosten näkökulmasta kuin se, että lapselle yksilönä tarjotaan jotain tukea. Ja tämä mun mielestä palautuu siihen kysymykseen, että mitä halutaan ehkäistä ja miten. Eli tavallaan se, että kaikkea ei voisi myöskään opiskeluhuollon keinoin yksin tehdä, vaan aina pitää löytää niitä kumppaneita, jotka voi sitten huolehtia vaikkapa siitä tuesta, mikä vanhemmille annetaan. Se jotenkin semmoisen yksin tekemisen traditiosta, yksin tekemisen kulttuurista irrottautuminen on se, mistä olen tosi iloinen, että jotenkin ajattelen, että tämmöinen yhteisöllinen tapa tehdä työtä, mikä on nyt laissakin säädetty opiskeluhuoltoon, mutta sen lisäksi, että se yhteisöllisyys ei ole vain sitä siellä opiskeluhuollon sisällä, vaan että se laajenee mahdollisimman sitten isoihin verkostoihin. Lapsen oikeus oppilas- ja opiskeluhuollon palveluihin on myös sellainen asia, että tavallaan tiedetään, että niitä on tarjottava, ja silloin niin kuin pitää mun mielestä aina palata myös siihen, että miten lapsi kokee, että nämä palvelut ovat minulle tarjolla. Tässä nuorten puheenvuorossa minusta oli myös hyvä sitten linkki tähän. No ehkä haluan sanoa vielä sitten tuosta lastensuojelusta, kun se on kuitenkin myös se toinen asia, minkä kanssa paljon teen työtä, että periaatteessa tämä uusi lakihan ei tuo tähän opiskeluhuollon ja lastensuojelun yhteyteen oikeastaan muutoksia. Tiedetään, että tavallaan ollaan usein tilanteessa koulussa, jossa vanhempia ehkä ei tavoita, vanhemmat eivät ole kiinnostuneita sieltä lasten arjesta. He ovat jotenkin vastahakoisia. Mutta näen, että
silti lastensuojelua, tai toivon, että ei enää ole sitä, että lastensuojelua käytettäisiin jonkinlaisena uhkailukeinon, että jos ei tätä, niin sitten tehdään lastensuojeluilmoitus. Et tavallaan uskon, että tämän lakiuudistuksen myötä kuljetaan siihen suuntaan, että yhdessä pohditaan ja mietitään, miten näitä asioita voidaan hoitaa, eikä niin, että tavallaan siirretään opiskeluhuollosta lastensuojeluun. Uskon, että se on jo nyt toiminut tämä yhteistyö paikoin todella hyvin ja luontevasti, mutta olen tyytyväinen siitä, että laki ohjaa entistä enemmän tähän suuntaan. No sitten jos mietitään sitä, että miten se opiskeluhuollon ja lastensuojelun yhteys oikeasti niin kuin arjessa pelaa, niin kyllä näen, että niin kuin varmaan keskeiset asiat sitten siellä yhteisöllisen opiskeluhuollon tasolla on se lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelma edelleen, se, että yhdessä nähdään niitä lasten ja nuorten kasvun ja kehityksen uhkia, niitä resurssitarpeita, mitä siellä on, niitä ilmiöitä, mitä siellä niin kuin lasten arjessa, siellä lapsijoukon arjessa esiintyy, sitä, miten niihin reagoidaan. Jos mietitään sitten siellä yksilöllisen opiskeluhuollon tasolla, niin silloin se on myös sitä niin kuin kahdenvälistä yhteistyötä lastensuojelun asiantuntijoiden kanssa ja mahdollisesti myös sitten jossain vaiheessa siihen lastensuojelun ilmoitukseenkin päätymistä. Mutta että näen, että semmoisen niin kuin yhteisen prosessin ja pohdinnan kautta. Et pidän sitä kyllä hyvänä, minkä haluan edelleen nostaa tähän, että jos mietitään lastensuojelulaissa olevaa tapaa niin kuin korvata lastensuojeluilmoitus, joka on se hakemus lastensuojelutarpeen selvittämiseksi, niin aikoinaan silloin kun tämä tuli lakiin 2010, niin siinä aloitteellisia olivat opiskeluhuollon työntekijät. Eli muistaakseni jonkun alueen koulukuraattorit oli pohtineet, että tavallaan olisi, että se ilmoitus on niin leimaava ja usein kuitenkin keskustellaan asioista yhteistyössä vanhempien ja oppilaiden kanssa ja pitäisi olla joku muu tapa hakea lastensuojelusta apua. Ja uskon, että tämä nyt sitten vahvistaa sitten käytäntöjen siirtymistä siihen suuntaan. No, lapsen osallisuus on sitten se kolmas merkittävä periaate, minkä pitäisi toteutua siellä oppilas- ja opiskelijahuollossa. Osallisuuden käsite on pulma. Sille ei ole olemassa myöskään mitään yhteistä määritelmää. Osallisuus on vahvasti sidoksissa siihen lasten ja nuorten omaan kokemukseen, kuulemisesta ja huomioiduksi tulemisesta. Eli tavallaan se on asia, jota aikuiset eivät voi ulkoa päin määrittää, vaikka siihen usein syyllistymmekin. Osallisuuskokemuksena lapselle ja nuorelle on sitä, että voi olla yhteisön, eli sen kouluyhteisön jäsen, voi olla yhteiskunnan jäsen juuri sellaisena kuin hän on. Eli tavallaan ei vaadita mitään, ei vaadita edes sitä osallistumista, jos lapsi tai nuori ei itse sitä halua. Osallistuminen sitten puolestaan on aktiivista toimintaa ja se on myös sitä, että aktiivisesti edistetään kaikkien mahdollisuutta osallisuuteen. Ja nämä on, niin kuin, näissä on eroa ja näitä käytetään vähän sekaisin, mutta on hyvä miettiä, että välillä lapsen ja nuorten osallisuus on sitä, että he saa tietoa, he saa valita itse sitä, että miten he on osallisena. Eli ei niin, että tavallaan se järjestää erilaisia edustuksellisia osallisuuden tapoja, vaan se, että se aina rakentuu sen mukaan, että miten lapset ja nuoret ovat valmiita siihen. Eli osallisuuden ja osallistumisen syiden pitäisi hyvin selkeästi aina kiinnittyä ensisijaisesti lapsiin ja nuoriin, eikä suinkaan siihen, että jostain vaaditaan, että koulussa on tämmöinen osallisuuden rakennelma tai mekanismi, vaan sen pitäisi lähteä sieltä lasten ja nuorten tarpeista. Itse näen, että osallistumista ja osallisuutta pitää olla sekä siinä yhteisöllisessä että yksilökohtaisessa oppilashuollossa, ja varmasti se näin onkin, että se on sinne järjestetty. Nimenomaan sitten tietenkin tuossa yksilökohtaisessa oppilashuollossa, niin siellähän kyse alkaa olla jo sitten siitä lapsen kuulemisesta ja mielipiteen selvittämisestä ja tämän tyyppisestä asiasta, ja sitten tässä yhteisöllisessä se on hyvin paljon sitä, että ne mielipiteet ja kuulemiset vaikuttavat siihen, että miten arjessa asioita tehdään, miten niitä kehitetään. Eli tavallaan niillä on semmoinen vivahdeero kyllä olemassa. No sitten on vielä tämä neljäs periaate, eli lapsen oikeus elämään ja henkijäämiseen ja kehittymiseen, täysimääräiseen, potentiaaliseen, voisi oikeastaan sanoa näin.
Eli lapsen oikeuksien komitean yleiskommentti sitten tässä vaiheessa ohjaa valtiota kiinnittämään huomiota selvästi nuorten erityistarpeisiin terveydenhuollossa, ja juuri tämän takia varmaan Suomi sai sen huomautuksen siitä, että täällä kouluterveydenhuolto ei ole sillä tavalla järjestetty, kun komitea näkisi, että olisi ollut järkevää. Eli se johtuu tietenkin siitä, että meillä on sitten yhdellä asiantuntijalla monta vastuukoulua. Lisäksi tässä ohjataan tähän nuorten terveyskasvatukseen ja terveyden edistämisen kysymyksiin. Ne varmaan tulevat hyvin nyt sitten myös tässä kokonaisuudessa huomioiduksi. Euroopan neuvostolla on aika hyvät linjaukset lapsiystävällisen terveydenhuoltoon liittyen. Niitä kannattaa Euroopan neuvoston sivulta joskus käydä vilkaisemassa. Palaan kuitenkin taas siihen lasten ja nuorten omaan kokemukseen. Eli siihen, että lapset ja nuoret itse ovat kokeneet, että se luottamussuhteen syntyminen on edellytys sille toimivalle oppilas- ja opiskelijahuollolle. Ja tämä tietenkin tarkoittaa sitä, että kun henkilöstö on sitoutunut siihen omaan tehtävään, niin se toimii. Mutta tiedämme sen, että tavallaan työpaineet, työolosuhteet ja kaikki tämä säästäminen, mistä jatkuvasti kuullaan, erityisesti siellä koulun arjessa, niin ne kyllä eivät varmasti ole omiaan edistämään sitä mahdollisuutta sitoutua, joskin tavallaan tiedän, että hyvin sitoutunutta porukkaa meillä siellä koulumaailmassa on töissä. Erikseen haluan sitten nostaa yhden artiklan täältä esiin, joka liittyy kuitenkin tähän lapsen oikeuteen kasvaa ja kehittyä täyteen potentiaaliin, ja se on se, että tavallaan lapsen oikeuksien sopimuksen 19. artikla sanoo sitä, että lapsen pitää olla koulussa myös suojassa henkiseltä ja fyysiseltä väkivallalta, ja tähän pitää kiinnittää sitten erityinen huomio. Oikeastaan voin sitten tässä todeta yhteenvetona, että kun nämä lapsen oikeuksien sopimuksen yleisperiaatteet toteutuu, niin silloin ollaan tilanteessa, jossa lapsen oikeudet huomioiva oppilas- ja opiskelijahuolto toteutuu. Toimiva oppilas- ja opiskelijahuolto lapsen oikeuksien sopimuksen näkökulmasta ja lapsen oikeuksien näkökulmasta tosiaan edellyttää näiden yleisperiaatteiden huomioimista siellä arjessa, mutta yhtä lailla se edellyttää riittävästi resursseja, sitä, että me tiedotetaan lapsille ja nuorille ratkaisuista, palveluista. Tähän liittyy tietenkin myös se, että me tiedotetaan lapsien vanhemmille ja heidän lähiyhteisöille näistä samoista asioista. Se, että tämä toteutuu yhteistyössä vanhempien kanssa, vanhempien ensisijainen kasvatusvastuu aina muistaen, ja sitten, että meillä on mahdollisuus, halu ja ymmärrys, että meidän pitää ammentaa siitä moniammatillisesta tiimityöstä, eikä jatkaa yksin tekemistä. Kiitoksia. Kiitoksia Hanna Heinonen erinomaisesta esityksestä.